Mutta muuten, no siis mä oon niinku älynnyt, että keski-ikä on oikeastaan vaan niinku lähinnä sitä, että varustaudutaan vaan kaikki eri urheilulajeihin. Mä katsoin mun kaappiin, niin mulla on siis jokaisen lajiin, mitä maapallolla pelataan, niin maila. Niihinkin, missä ei tarvita mailaa, niin mulla on. On jalkapallomaillakin yksi. Siellä on jumalauta jääkiekkomailaa, salibändimailaa, pesäpallomailaa, sulkapallomailaa, paadelmailaa ei muuten oo. Se olisi sit jo sen luokan luovuttamista, että se on saatana. Sit se on sama mennä joku perkeleen kevytuntuman takki päälle ja sit konserttisali, kun on tää Lauri tähtää. Mut mä en oo ottanut hirveen hyvin tätä mun niinku ikääntymistä, tätä niinku keski-ikääntymistä ja muutenkin, kun tässä on viimeisen parin vuotta ollut vähän härdelliä niinku maapallolla, niin mulla jotenkin alkoi vähän jurruttaa ja päätä tuossa syksyllä. Mä ajattelin, että mä menen juttelemaan jollekin ammattilaiselle ja meni autokorjaajalle. Ei ollut mitään hyötyä, hän ei ymmärtänyt ollenkaan mun päämenoista mitään, että en just katalysaattoreista ymmärsä. Niin sit mä menin terapeutille, joka oli paljon loogisempi valinta kyllä. Ja sit iskeen sinne, mä en ollut ennen käynyt, niin se ei mennyt niin mitenkään putkeen. Siinä on semmoinen mimmihäärää siinä, tiedätkö, ja jotain esitteitä siinä sählää niiden kanssa. Mä menen hänelle sitten kertoa, kun tässä on ollut vähän vaikeaa, että ennen sai ajella ja keikkailla kaiken työt ja vähän raskasta. Kovasti samaan aikaan ilmettä, että onpahan nuori nainen. Mut itteeni pidän silleen modernina miehenä. Mä ajattelin, että eiköhän hän ole varmaan ihan koulutukset saanut, että täys ammattipätevä ja alan tiedätkö sit sylkee oikein kunnolla sitä pääsisestä paskaa sit silleen niin kuin isolla lapiolla. Tiedätkö 15 minuuttia ei, niin sit aukee se oikein terapeutihuone, joka vähän huutelee mua sisään ja mä ymmärrän, että mä oon tässä nyt avautunut jollekin hemmetin TED-harjoittelijalle. Niin ties koko terapia, joka käytettiin siihen, että miettii, että mikälainen vaitiolovelvollisuus on 8-luokkalaiselle, joka nyt tietää yllättävän hyvin kotimaisen viidekentän väitteiden käytöstä. Sakeli mä oon säännyt sitä mimmiä oikeesti, että mitä se on siellä koulussa joutunut sit kertoo. Mä menisin vaan esitteet laittaa, niin sit yhtäkkiä Stigi tulee kertoa sen oikein. Mä olin kyllä siellä silleen, että mä ajan koko yö ja näin. Silmälasta, kun mä nyt saatana tarvin nää viikset, kun se on, jos sä vetää ne pois, niin se räkäminen suoraan suuhun se on, niin nää toimii semmosen niin esijarruna tässä aina helvetin, ja sit silmälasit tarvin näkemiseen, ja kerran otin pois, niin sit niinku molemmat, niin sit se oli sitä jatkuvaa sitä Brad Pitt-vertailua, että se näytät ihan Brad Pittin. Mä tiedän, se on niinku niin raskasta, kun yrität mennä lannevaatteen Miekan kanssa juosta Hämeen katsoa. Hey Brad Pitt, would you like some sex? Ja mä sanoin, no sori, mä vedin just litran piimää, nyt ei mitään seksiä. Mut kahdesta julkiksesta, joita molempia siis aivan uskomattoman tarkkaan muistutan, niin mä valitsin sen Stigin. Mikä siellä on herran ulkona? Mut täytyy sanoa, että Stigille tarjotaan aika paljon vähemmän seksiä.